Terveyksiä tämän kanavan seuraajat. Nyt tämä tekoäly, mitä minäkin tuossa on kokeillut. Ja se on mielenkiintoista, että sehän on siitä kiinni, kuka ihminen sen algoritmin tekee, minkä sen poliittis-yhteiskunnalliset tavoitteet on. Eihän nämä tekoälyt, joilla on varaa tämmöisten kehittämiseen, niin kyllä niillä on myöskin tietynlaiset poliittiset päämäärät. Ja sen takia tässä on se vaara, että asteittain tämä tekoäly, jos ihmiset siihen liikaa luottaa, ja aika moni on taipuvainen luottamaan, niin he tulevat aivan pestyksi tietynlaiseen maailmankuvaan. Ja sillä tavalla, että se tehdään tietysti hyvin hienovaraisesti ja ammattimaisesti, mutta sillä vaikutetaan siihen, mitä ihmiset ajattelevat eri asioista ihmisistä ja, ja näin poispäin. Se muovaa ihmisten ajattelua. Mutta nyt siis ongelma on siinä, että toistaiseksi ei ole kuulemma plakiointiin valmis ohjelmaa, joka paljastaisi, onko tekoälyä käytetty. Semmoista kuulemma kovasti nyt kehitetään, kyllä. Mutta opettajat on olleet vähän ongelmissa, kun heidän täytyisi miettiä sellaisia kysymyksiä, joita tekoäly ei suoraan anna vastausta. Tietysti se, jos kaikilla oppilailla on sama vastaus, niin voi päätellä, että se on sieltä tekoälystä, mutta niitä voi sitten tekoälyn vastausta vähän niin kuin hioa ja muutella. Ja monet opettajat sanoo, että ei heillä ole kyllä energia-aikaa eikä mahdollisuuttakaan selvittää, mistä onko tekoälyä kuinka käytetty. Mutta sen verran on huomanneet, että yhtäkkiä yksi opettaja, että kuukaudessa niin oppilaiden tieto, taso nousi aivan räjähdysmäisesti, niin kyllähän vähän päätteli, että siinä on tekoälyä käytetty. Mutta se vaatii nyt sitten kovasti miettimistä opettajilta ja kuinka moni viitsii, kuinka paljon jaksaa sitä nyt sitten metsästä, että kuinka paljon sitä tekoalua on käytetty. Ja sitten se, että tuo opetushallitus on, sehän on semmoinen, sanotaanko, hyvin surkeasti hoitanut asioita ja se on ollut tämmöisen vihervasemmiston temmelyspaikka. On siellä joskus ollut opetusministeriön muuten kokoomuslainenkin muistaakseni. Mutta se virkamieskunta, ne on aivan semmoisia vastuuttomia ihmisiä, koska he eivät ole mihinkään näihin todellisiin ongelmiin halunneetkaan puuttua. Ja he sitten sanovat siellä virkamiehet, että ei, että tekoäly on mahdollisuus ja ei siihen nyt ole tarkoitus puuttua, että sen kun käyttävät vaan kohta se menee siihen, että kukaan osaa mitään, vaan osaa vain painaa nappulaa ja tekoäly, joka siis koko ajan kehittyy, tekee ja antaa vastaukset kaikkiin tehtäviin kysymyksiin. Mistä siinä on se ongelma? Se on se, että omaa älyä ei enää tarvita. Siihen tämä kaikki tähtää. Niin yhteiskunnallispoliittisesti, uskonnollisesti. Kaikki on menossa siihen, että ei omaa ajattelua ei enää tarvita. Kaikki tulee siellä valmiina ja paketti on, on, selvä. Paina nappulaa ja sulle kerrotaan, mitä sun pitää tehdä. Se on vähän niin kuin tuntemattomassa tosiaan, että jos on nälkä, niin ne lyö sulle sellaisen taulukon, että ei sulla voi olla nälkä. Ne on kaloreita, näkyy siellä. Ja kyllähän tämä tekoäly on vaarallinen väärissä käsissä, ja puhutaan siitä ihan kaikki nämä tekoälyn kehittäjät. Tämäkin on ihan hullua, että Googlen esimerkiksi tekoälyn kehittäjät sanovat, että se on poliittisesti suuntautunut. Että he tekevät sitä ää, poliittisinkin kriteerein. Johan se nyt kumma. Että he tekevät sitä tälle demokraattisen puolueen, jonka johdossa nämä, tai jonka valonnassa nämä some hommat tapahtuvat. Niin sitten ihmiset sanovat, että se on jotenkin niin puolueita. Ai varmasti ole. Ja lisäksi sitä pohditaan, että kun se tekoäly etenee, niin se voi ruveta ihmistä eliminoimaan sitten, koska ihminen on se suurin este ja turvattomuus maailmassa. Ihminen on kaikista vaarallinen toisilleen ja myöskin tälle tekoälylle. No, tämmöistä älyttömyyttä kohti on vaaraa, että me ollaan menossa ja tuntuu siltä, että ei kukaan uskalla enää pysäyttää tuolta tekoälyn etenemistä. Siihen kuuluu sitten, että tulee sotilaita, koneita, mitä tahansa. Autotkinhan jo menee tuota etäohjattuna tai automaattiohjattuna. Mutta varmaan se menee siihen, että tulee tämmöisiä robottisotilaita, jotka pystyy tappamaan. No, se tietysti on pienempi paha, jos ne tappaa toisia robottisotilaita, mutta sekin homma voi karata käsistä ja kohta ne tappaa kaikkia ihmisiä. Ja meille tulee robottivallankumous. Semmoisia ihan oikeasti nämä alan tutkijat pelkäävät. Mutta jos haluatte minun kanssa pohtia näitä robottiasioitakin ja sitä, että meidän pitäisi säilyttää se oikea äly, eikä vaan tekoälyä, niin tilaa tämä kanava, ei maksa mitään ja peukuttaakin saa. Kiitos. Hei hei.